Täältähän se Lasse tämä pelipaikka löytyi tuossa. Mä kerkäsin lumiin sullattu sä tulle. Kerkisin jo. Kuule. Täällä ollaan samalla rannalla Altarassa vielä ja tiedätkö mitä me tehdään tänään? Me tehdään talonpojan rallin toinen välierä. Ketä meillä on pelaamassa? Tuo harmitti kun lumi suli matkalla näin hyvää kyytiä. Meillä on kuule tällä kertaa täällä Pirjo ja Matti Aho Sallasta. Ja Meri ja Antti Pilgren Kauhava. Ja me kun heti kun me heijat löydetään, niin silloin me pannaan heijat touhuun. Mutta meidän pitää lähteä hakemaan. Kyllä se on pakko. Lähdäänkö kelekalla? Ei, kyllä me kävelemme. Annetaan olla pari. No, mitä sinä nyt teet? Me olemme jo rannassa. Annetaan olla tässä. Mennään vettä pitkin. Ei minä uskalla enää tähän lähteä. Kauhia kyllä. Mitä siellä istuu? Mitä siellä? Minnekä siellä? No niin, täällä on meidän rolla. Ahot ja Pilkri. Hyvä kun herätit. Meidän talon katolla istuu koko ajan. Sielläkö se yötä? Ihmettä, pääse pois. On ollut täällä pari yötä. Me olemme odottaneet, että lähdetään, mutta olipa hyvä, että tulit. Mä olisin kuultu kohdalla. Terve. Terve. Kuin, ja Matti ja Pirjo. Nämä on muuten toiset välierän joukkueet. Miettä, että sinä toiset välihoon. Ja mä tein nyt. Mulla oli lämmin nukkua. Hyvää kesäinen ilta. Voi siellä ole itikota eikä mitään. Onpa kiva. Potkit vain nyt lumettavasti päähän. On se hirveän kiva, kun se tullut. Niin lähetäänkö heti rallattelemaan? Lähetään. Se on kovaa. Lähetäänkö mukavasti tällä? Pankaa ovi kiinni. Ovi kiinni. Itikota. Ettei mene kylmä pirta. Sanoppa, onko ne itikota vai lehmiä? Ei kun hyttysi. Lampaita. Ja nyt lähdetään taas puhkoon palloja. Katsopa Jorma, piikki on minulla. Se on, niin on. Merja ja Antti Poro ensin. Joo, niin joo. Ja tällä härvelillä niin Merja sitten kääntelee ja tuota paakaa nostelee ja laskelee ja laskee. Ja Antti on tuolla korissa mielelläni ohjallisi ja kastelisi, mutta annetaan Merjan tehdä se. Muistakaa, että laitimaiset pallot ensin. Laitimaiset ensin. Ja Merja merkittää sitten. Tämä näin. Se on muuten vaikea härveli. Merja. Antti kattoo vaimoa silmiin. Ja nyt se on. Ja nyt lähet. Ahtavalla kiireellä, kunhan itse jäi. Elikkä Antti vettä. Kyllä minusta pitäis panna vähän Merja vauhtia lisää tuohon. Nimittäin tämähän on maailmanennätyskoe. Mutta se nyt tuo mylly lukee tuolla tavalla noin niinku hän sen hennolla ketöisellä. Nyt! Hyvä! Sillä lailla! Hyvä Antti! Antti vähän kastellaan ja paakaa pitemmän. Se meinaskaan. Jäädä koppa nurin päin. Paina pohjaan, anna semmoista käsitystä pohjaan. Rannalla naurattaa. Antti korin pohjalle. Sieltä pitää urkki. Tuo on hieno. Pieni uima alla Antilla. Joo, ja nyt tota kohta vettä uimaa. Ja siellä on paljon sitten. Niin ja Antti, kato, kuinka tiitterinä nyt sitten taivuttaa. Ei! Mennään sukeltaa. Elää sukella Antti. Ei, mutta siis, kato, kun Merja vähän heiluttaa, niin kohta varmaan sukeltaa. Laitimaiset ensin, ja sillä lailla, hyvä! Lopetetaan aika loppuun. Ei, tämä on hienoa, Merja, anna mennä vai? Anna mennä vai, Merja. Nyt löytyy tuota laitimalle pallo. Nyt löytyy tuota laitimalle pallo. Miltä kantti? Hyvä, ja nyt seuraava laita. Tänne on lusikko, lapsikko, Merja. Toinen laita. Ja lujaa tänne. Antti on jo kasteltu, se on kuule monta kertaa näin. Nyt tulee hieno. Ja nyt mennään. Kantti löytyy. Katsi, että syntyykö tästä maailman ennätys? Kyllä, nyt näyttää. Ainakin Hämeenkyrön ennätys ja Kauhavan ennätys on tulossa. Noin hyvä, ja nyt seuraava pallo. Vielä. Merja, käännähän tuonne sinistä kohti. Ja nyt sitten seuraava. Yksi. Ja työnnä paakaa pikkusen pitemmälle. Hyvä! Tarja tuossa kevestari! Tuokka tieltä! Nyt loppukävitellään rannalla. Nyt näin tällaisin pakolta. Tuo Pilgrenien suoritus näytti, että pelastusrengas on tässä lajissa hyvin tarpeellinen. Ja me Lassen kanssa hommasimme semmoisen. Ja minä menen tuohon pelastusrenkaan kanssa rannalle tiitterästi seuraamaan. Niinpä nähdään peli käy. Peli lähtee käymään nyt. Ja sieltä palloja puhkomaan. Ja laitimaiset ensin, Matti. No niin. Katsopa nyt, miten käyttää tämä perhe. Tätä laitetta. Matti, moi. Mitä se sanoo siinä? Se sanoo emännälle, että huita se hänet vettä, niin ihan ui nuo pallot pukki. Joo. Menepä hei, kato, Pirjo näpelöi, se on muuten, minä tiedän sen, että Pirjo näpelöi myös haitaria kotona. On näitä kuuluisia Sallan pelimannaja. Aha, no ilman kuin sellainen nappulahommat. Niin, nappulahommat. Passopuoli, kato, toimii hyvin siellä. Joo, mustat näppäimet ja joo. Nyt se menee punaa sille näppäimet. Silloin sitten sievää soittaa tuolla Pirjolla, kun olen kuunnellut monta kertaa, niin erinäisillä suviin. Kuuntele varsin sulle.
Nyt ei tule kohta Matti huutoon, kun se näyttää tuonne vettä. Matti on vielä hirveän rauhallisen. Aivan kurkki niinku parvekkeella ja kohta Pirjo, me laulamme tältä yksin parvekkeella nauran katso pudonnutta ystävää. Niin kuin se ei katso. Mutta näppärästi menee kyllä. Matti, miltä tuntuu? Eikö? Hermostuttaako? Kohta se räiskelaka ja laitimmaiset ensin. Pirjo muistaa sitten laijasta laitaa ja... Mitä? Ei ole tullut Matilla olevan kiire, no, joo, joo. Jatkua ihan rauhassa vai? Näin se käy. Kato tällä tavalla. Mikähän taktiikka tässä nyt on sitten? En tiedä kohta. Kukkee pallo. Tämä menee erittäin rauhallisesti. Katsotaan nyt Matti. Kuule, paaka pitkäksi. Rauhallista on hirmu rauhallisen. Mutta kyllä on Pirjalla. No. Häh? Joo. Ne neuvottelevat keskenään, kato. Kato nyt. Hyvin sovut ja yltääkö. Yltääkö Matti? Matti, kurki. Lujasti, syöksy. Ei sieltä ensimmäinen puhkesi ja seuraava. Ja laitimmainen seuraava tuo punainen pallo tuolta ja... Joo, tämä syöksy. Menee oikein sutjakasti, kato. Ei aivan kerennyt perille. Nyt on puhki toinen! Seuraava! Kaksi keskimmäistä Matilo vielä! Kiinni. On Matilokin! Seuraavana mennä! Ja viimeisyys! Matti on tuolla! Haluat kyllä sieltä poiskin! Kyllä! Haluat pois, niinkö? Jää sinne! Ylösjärvessäkö tuli Antti tosiaan heittämään talaviturkin pois, että oli komian näköistä säpeä. Oli minusta näyttää meriä niin kuin onkin Antilla tällä tavalla. Koho ylös, koho alas. Se Matti muuten jäi, missä? Mattihan on vintillä. Matti on hyvin rauhallisesti. Matti jätettiin kuivumaan tuonne. Miksi muuten meriä tällä tavalla? No, tuli kalavelät maksettua. Innoittavasti, eikö niin? Täytyy sanoa, että vaikka se tulee kalareissa kulikin, niin aha meni ja ei ole taskuissa. Aika tätä myöden käytissä. Tämä on tuttu laiteni alkuerissä, tämä Vemputin lämpötin. Me jokainen osaa. Pirjo soitteli sitä niinku haitari, niinku me selostettiin tuossa äsken. Niin tämä ole kiva. Miksi et siellä Matti ei juuri kastelu? Ei sinulla ollut kalavelettä? Ei. Minä kalavelettä. Se on ihana aviomies. Se on paljon kuultu täälläkin päin, täällä ihan Etelä-Suomea myös. Matti, aiko hankkia tämmösen härvelin, niin saa kotonakin. Mutta kun pilkrenit jäivät uimaan välillä, niin siellä meni aikaa 3.27, joka on kyllä kohtuullisen paljon. Sen sijaan Pirjo, joka ei uima-opetusta harrastanut, niin 2.02 aholle ja piste on silloin ensimmäinen aholle. Ja se on Talonpean rallissa, niin tämän lajin ennätys ei kyllä, ole. Se on 1.0. 1.0. No nyt siellä on sitten kuule, ketä siinä on meillä kaivossa? Siellä on kuule tuo Ahon Pirjo ja Pilgrenin meri. No niin, ja täällä on sitten Pilgren ja Aho herrat itse. Nyt hakekaa akat kaivosta ja säännöt on selvät. Ei muuta kuin panemme menoksia, kun minä lähetän, niin sitten juoksette. Paikalla valmiit nyt! Oi, alta pois! Katopa nyt sitten lähdettiin kauhia kaivojen kasaaminen. Eikö kaivot, tikkaatte kasaaminen tietysti. Kaivot on kasattu ajoissa. Siitä sitten, meneeköhän tuo oikealla kanalla tuo rakentaa. Aika kivan näköisesti. Onkohan siellä sitten tuolla Antin kaivossa niin meriä ja Matin kaivossa Pirjo? Hetken kuluttua se nähdään. Kyllä, kauheeta kiinni. Muistatko, Lasse, yhtään kumpaan tipahti Pirjo? En muista ollenkaan, kun ne tipahti niin. Katsotaanpa nyt. Ne tipahti. Minä vähän tuen tältä, että ei vain tule vahin. Ooho, pojat tulee takaa. Mikä pettymys. Kumpikin yhtä aikaa tasaa peliä tähän mennessä. Vahoto aika. Eikö sulle kelevannut tuolta kaivossa? Ei kelevannut. Röntgen katse pitäisi olla, että näkisi suoraan tuon betonin läpi. Nyt mennään kauheita kyytiä. Ja tuolla koukulla on vaikka niskasta vetää. Lohikon vaimoja siellä kaivossa, elekä. Tuu pois, kustuu Antti tää. Niin. Sieltä kuuluu jotakin huutoa tuolta kaivosta. Tule pois, anna tulla vai. Aivan niin kuin hevoselle huuto. Sieltä tulee yksi emäntä täältä kaivosta ja toinen tuolta kaivosta. Katsotaanpa, miten tämä käy. Katsopa tässä suurin piirtein, pikkusen ovat siinä Antti ja Mirja. Antti ja Merja edellä. Siinä se on ja siinä. Ja nyt rappuset vielä kaivosta pois. Antti meni. Ja nyt lähti Matti heti perään ja nyt on voi voi ja nyt sitten on tiukka paikka. Antti puotti koukku, ei minun päähän. Joo, ja sieltä tulee nyt sitten Matinkin tikapuut alas näin ja nyt sitten vielä rappuset palaseksi ja nyt on ratkaisun paikka tässä loppufinaalilla. Tämä ratkaisee tämä. Ja näin me. Lasse, miten kävi nyt? Hei, tänne meni piste Pilgrenille. Miten? Se on nyt sillä tavalla, että
Se on sillä tavalla tämä homma, että se oli kyllä niin tiukka, että meidän täytyy joo. oikein tarkasti katsoa, miten tässä tehdään. Kauheeta sähelystä oli tuo äsken. Huhhuhuhu, ja mullakin tuli hiki. Minkälaista kaivosta oli nyt? Ei pakokauhua. Ei vähäkään. Ei. Ketterästi te tulitte sieltä ylös sitten kuitenkin. Eikö Pirjollakaan pelottanut yhtään? Ei korkealla eikä ahtaalla. Olis mun ikään kaivoa. No herranen, se on niin mukavalla. No niin, pannapa Pirjo takaisin kaivoon. No, mutta kyllä tässä niin kävi, että ihan sekunnoista oli kiinni, mutta Pilkkanen Antti oli sittenkin tuo vaimonsa perä. No Matti, kyllähän sekin vaimosi perä, mutta Antti oli sen verran sekunnin nopeampi, että tuota niin Pilkkanen ottaa tästä pisteen ja tasoittaa tämän kauheen jännän kilpailun tässä saman tien. Mitäs me tällä kertaa näillä kananmunilla tehdään? En minä oikein tiedä. Merialahan tämä kippu on tässä. Ei kyllä mukavan tuntuisia munia. Joo, mutta kyllä se on tällä kertaa ihan sama, jotta saa tämä traktorin pystyy ajoa ja kananmunan rikkomisennätysyritys. Ei se sitä ole, kun se on tarkkuusajoa ja tuota, me lähdetään liikkeelle sillä tavalla, että nyt siellä Antti on arvottu ensimmäisenä ajamaan. Ja Antti lähtee tästä. Näin, ole hyvä. Ja niin korkeallehan Antti menee, kun suinkin uskaltaa. Ja sinä et saa tässä näyttää nyt merkkiä, et mitään merkkiä. Ja ihan tuppisuuna on. Ja nyt Merja tuppisuuna. Kauhavan poika tyyrää oikein komiasti tuota rattooriaa. Toi meidän lähtee ajaa ihan valtavalla vauhdilla. Tämä Antti, joka on oikein semmonen hevosmies. Kato nyt, traktorilla seinää ylös. Järkyttävää modernia touhua. Oho, nestekytkin nostaa ja paljonko siellä on senttejä, katellaan. Katon. Onhan merkki jopa. Oho, hup. Näinkin siinä voi kävästä. Se putosi. Muista, kun otetaan pölökkyä pois, että silloin ei olla alla, jos se joo. Se tulee aika rajusti sieltä. Onko muuten aivan tapissa? Aivan tapissa on taas tämä homma. Paljonko se mittaa on siinä? Tämä Anno, se on semmonen keskirenkaasta 2 metriä. Hyvä. Ja nyt Antti, pidähän tiukasti sitä siellä hollilla. Pannaan tänne kananmunapolitiikkaa tällä tavalla näin. Onko traktori varmasti ylhäällä? Onhan on. Minun pienet kätöiseni ovat täällä nyt kunnossa ja nyt on Merjan työ alkamassa. Nyt on Merjan työ alkamassa ja Antti lähtee. Ja nyt katsotaan, jos tuommoinen rytkäytys on, niin se on omelettina koko pölökkö. Se on koko varo, varo jos se rytkäytys. Älä mene Merja kuule lähelle sinne, älä missään. Älä missään nimessä mene sinne kovin lähelle. Antti mies. Antti mies. Oi mahoto, mikä ilme. Kato Antti, sä säikähti mahoto. Oli metriä vielä. Mitä siinä se ennätys? Ihan se oli. Elämä puhukkaan. Ei Merjan kuulen puhuta paljon ennätys. Natun Olli vetäisi aika tiukasti silloin. Oli kyllä täytyy sanoa, että se oli melko mestarilleen suoritus. Siinä oli vajaa metri. Vajaa metri. Ja vielä antaa Merja merkkiä, että Antti Sabi laskeutui ja Antti katoo purukumia jauhansa. Se katsoi jostakin mittarista muuten tuota hommaa. Näkeekö se jostakin mittarista? Kyllä se näkee. Ilme on terävä. On. Se löysäilee kuule sitä, siellä on jarrua, polkea ja nestekytkintä ja... Ja mikä se oli se liplaattori? Siinä on, eikö siinä ole se läpivirtaus, suihkutusventtiili. Ja sitten tietysti kun tämä menee näin kallelle, niin tuossa traktorissa on Marvel Zeppler kohokaasutin. Tuliko selväksi? Kyllä, joo. Jonka tärkein osa on sen koho. Tämä kohokaasutin ansiosta se pystyy tekemään. Onko nyt selvä? Jaha, täällä ollaan ja... Onko Lasse selvä se? Kyllä! Hyvä, seuraavana on vuorossa sitten Aho-Matti ja Pirjo. Tämä on taas tämä kauhia kananmunan rallaaminen. Eli ei rikota niitä, vaan ollaan tarkkoja. Eikö niin, Pirjo? Ja Matti on tarkkana ylösajossa. Ja nyt Matti saa lähteä. Ole hyvä. Kauhea jännitystä. On. Ja olehan Lassena valmiina nakkaamassa sitä pölökköä. Katsellaan tuota korkeutta sitten, miten se nousee. On. Nyt Matti lähtee kohta taivasta kohden tuolla... Nyt lähti Matti ylös. Kalopojan rallin traktorilla ja sinne se menee, aika lujaa menee ja se on ihan... Pidä siinä. Nyt se Lassi... Se muuten on kireä, se on tapissa nyt, taas. Se on, siellä muistat sen ja nyt äkkiä... Joo, ja tuka, Matti on mahdoton. Se pysyy siellä varmaan nyt ja pannaan... Voi voi, tämä on sitten kauhean tuntoista hommaa, mutta kyllä tämä... Joo, se on aivan tapissa se 2 metriä. Näkähän vielä päästäkö sitä Aho-Mattia mihinkään päälle. Pannaan munakupit täyteen ja nyt sitten se on siellä. Hyvä. Ja nyt emäntä neuvoo ja Matti Lassi. Kuinka tarkalle se menee? Ui, ui! Alkaa olla jo kriittisiä rajoja muuten kohta. Mä huutamalla ylittävät, että traktori käytyy. Vielä antaa Pirjo tulla alaspäin. Matti kattelee tarkoin tuolta tyyrään tulemaan. Ja mulla on täällä mitta. Mulla on mitta.
Saapa nähdä, miten lähelle sieltä uskaltaa Matti tulla. Mitä uskaltaa Pirjo antaa merkki? Parikymmentä senttiä siinä on. Onko 30kin? Siinä sitä ruokkaa sinä ehkä. Nyt on parikymmentä senttiä. Oi että mene, oi mahoton aika. Uskaltaako tuo laskea noin lähelle? Noinko on tuo kytkikin hyvä, että kestää tuommoisen liikkeen, voi mahoton aika. Vielä se uskaltaa sitä näköjään aika riskipeliä vetävät ja sinä ei kärsi kananmunaa särkyä. Ei kärsi kananmunaa särkyä. Sano vaan milloin on sitten seis, niin... Kärsi kyllä kananmunaa särkyä. Mitä tuo Pirjo tekee? Pirjo tämän pelin tässä ratkaisee, että... Jättääkö se siihen? Paljonko Lasse on? Se on ei oo paljon mitään. Ajahan ylös ja otetaan pölökky pois se muna. Tällä ei käynyt köpelösti tämä munalajin kanssa. Ei Antilla, eikä Matilla, eikä Pirjolla, eikä Merjolla. Ei kun hirveen näköistä eläput. Ai niin, se oli korokkilla, missä on iso. Kukaan ei siis rikkonut. No, ne Lasse rikkoi! Helekkari, nyt minä, no! Se oli vaan... Jorma! Voi ja Jorma rikkoi yhden kanan, mulla ei ollut semmonen tarkoitus tässä kun... Mutta näin siinä kävi, että tarkkoja oli tytöt ja tarkkoja oli pojat ja... Se oli mahdotonta, mutta... Molemmat ajoi ihan kireeseen ton raktorin, mutta alas tullessa, tiettekö mitä? Teille jäi Antti 17,5 senttiä. Ja arvatkaapa, että Matilla jäi vaan 0,5 senttiä. Joten ylösajosta piste molemmille, alasajosta piste Matille, eli 2-1, silloin tilanne on 3-2. Ahojen hyväksi nyt on hyvä tästä mennä eteenkäsi. Lasse, minun oli pakko tehdä tuo ennen kuin siihen huittasit minua. Anteeksi, anteeksi, lähdetään kananmunan paistoon. Ihanasti. Tää kaikki on mukana. Tämä on muuten Juurilan Kalle tämä. Niin onkin Kalle. Mitä Kalle sulle kuuluu? Mulle kuuluu ihan hyvä. On tosta... Tämän kesän ihan vapaana. Niinkö, mutta se on ollut vuosikausia vapaana, niin kerrot, että on vapaana. Niin, no mä oon ollut pitkän aikaa freelancerina, eli sanotaan kansanomaisesti. Mä oon semmonen viihteen sekatyömies. Sulla on Kajaanissa jotakin suurta ensi kesällä? On, joo. Mitä? Vuoden perästä, tuota, siellä on semmonen kupletti-ilta. Jaa. Oma kupletti-ilta. Mutta lähdetään pitämään omaa pieni kupletti-ilta. Hei, mutta niin. Kun te nyt niin kauheasti kyselette ja kyselette noita kilpailijoilta, niin antakaa nyt munkin kysyä yksi kysymys. Kysy, kyllä me vastataan. No, sanokaapas, miksei hiirtä voi lypsää? Se on selvä, sillä ei ole tissi. Ei, kun ei mahdu. Ämpäri alle. Nyt lähdetään sinne karnevaaleihin. Mennään laulamaan. Mennään lavataan. Tuossa nippu korkkanoita mukaan. Armani kanssa kahden kuljen, on kesän lauha tyyni. Kätensä pienen mä käteeni suljen, mä melkein kuulen, kun sydän lyö. Ympäri meitä tuoksuu ruusut, ja sata kielen laulu soi. Taivaalla loistaa kirkas kuuhut, kanssamme luonto kuunnelmoi. Penkki vanha varto, suojana tumma myrttipuu. Tässä nyt kauneimmat se meille kertoo, kun kahden sille me istumme. Hiljaisena soitto suihku lähteen, vain enää yössä määräjä. Katsellen kauas ilta tähteen, sielumme kaipu heräjää. Tuli ihan väristysten kanssa. Nämä on sitten tamppitapit ja näitä tarvitaan hevosvaliaisia. Nyt on Ahojen ja Pilgrenien vuoro ottaa tämä kova koitos. Kolme seipäällistä heiniä, kärryjä ja sitten hirveeksi menoksi. Te tiedätte miten se tapahtuu ja paikoilla ne valmiit ja nyt se alkaa tapahtumaan. Siellä lentää heinä, kyllä lentää Matilla komia ja korkeilta ja... No Antilla pikkusen takaisin, en tiedä mikä sinut lensi sinne vähän. Ja muistakaa, ne pitää olla kunnolla otettu ne heinät, ei jätetä hirveästi. Ja seiväs pois sieltä lavalta, eikä jätetä hirveästi sinne alle niitä heiniä. Noin meni Antilla sinne
seiväskin, mutta se otti sen pois ja tasapäisesti mennään. Pari seivästä on pois, Matti aloittaa viimeistä. Hirveesti ei jätetä noin, sievästi otti Antti ja nyt Anttikin aloitti viimeistä seivästä. Matti heittelee ja otetaan aika nätisti kaikki puhtaaks. Noin, Matti ottaa heinät kyytiin. Aivan pian täältä pääsee Matti lähtemään. Hanko jää siihen, joo. Noin on Matille ja Pirjolla kuorma valmis ja niin lähtee Matti nyt reissuun. Ja näyttää siltä, että Matti lähtee pikkusen ennen ajamaan ja nyt lähtee toinenkin ajamaan. Ja nyt täällä on armoton kilpailu. Aivan mahoton. Ahot keulilla ja Pilgrenin perässä. Parikymmentä metriä siinä eroja. Hirveää taistelua. Ja nyt pani laukaksi tuo perimmäinenkin hevonen Pilgrenin Antin suittissa ja nyt mennään tuonne kurviin ja kohta loppusuora auki. Ja tämä on todella jännittävä kamppailu. Titanien taistelu. Ja muinainen Ben Hur. Hevosellaan kamppailevan. Kauhava ja Salla siinä vastakkain. Salla siellä vasemmalla täältä katsottuna. Kauhava oikealla ja nyt näyttää sitä, että Pilgreni menee keulaan. Siinä menee Antti ja Merja tulevat. Ja Matti ja Pirjo jäävät ja näin ovat kauhavalaiset maalissa. Nyt ja Salla! Nyt! Se oli kauhea hevoskilpailu. Tämmöisiä nähdä muualla kuin Talonpojan ralli. Se oli armotonta menoa. Mutta tiesitkö Matti kuule tilanteen ja Pirjo, kun Pilgrenit tulivat perässä, kun tuliset salaamaan? Kyllä me nähtiin, kun hevonen rupesi sammumaan tuohon vastakkain. Niinkö? Niin. Sekö sippasi kerta kaikkiaan? Se sippasi sillä loppukuhun. Mutta sulla oli niin kova startti tuolla alussa. Joo, niin se lähti kyllä hyvin kuin löysäs vaan, mutta se ei jaksanut sitten enää loppuun. Joo, entäs Antti? Joo, mä näin tuon tilanteen ja mä ajattelin tuoskata, kun mä takkuisin seipään kanssa, että nyt tulee hopia tila, mutta hevonen oli hyvä. No niin. Poikamanu on kuule kunnon hevonen. Matti kehu, että hevonen joo. Puhetta uskoi. Joo. Tuo tuntui uskovaa. Hevosesta niin, kyllä nyt kiinni. Siellä. No, se meni ihan hyvin, mutta se jaksoi. Loppukirin ansiosta siinä nyt kävi niin tosiaan. Tytökkiä läkäyksi. Pilkren otti pisteen. Joo. Se tietää sitä, että me jatketaan tätä Talonpojan rallia tältä osin tasatilanteesta 3. Joo. Kauhavalle meni piste siinä. Salla hyvä takku. Olemme saaneet Talonpojan rallin vieraaksi Hämeenkyrön pojan Pekka Tuomiston. Suuri yleisö tuntee Pekan entisenä kauppa- ja teollisuusministerinä ja nykyisin Kelan pääjohtajana. Meitä suomalaisia on vuosien varrella juoksutettu luukulta luukulle, mutta sinun Pekka tunnetaan miehenä, joka kannattaa tämmöistä yhden luukun periaatetta. Mikäs tausta sulla siinä ajattelussa on? No, tausta on yksinkertaisesti se, että kun ihmiset tietäisivät, että näitä sosiaaliturvaan liittyviä asioita, eläkkeitä, sairausvakuutusasioita, lapsilisäasioita voi hoitaa yhdessä paikassa, niin onhan se jokaiselle kansalaiselle paljon helpompi asia ajatella näin, että kun menen sinne, niin mä voin hoitaa yhdellä luukulla yhdessä toimistossa kautta. Pilgrenien jahojen kamppailu jatkuu todella jännittävästä tilanteesta 3-3 ja nyt on vuorossa pukkihyppely. Kuttuhyppely. Niin kuttuhyppelyhän se onkin. Ei muuta kuin toimeksi. Toimeksi ja paikoille valmiit. Nyt lähti kutut reissuun. Siellä mennään lujasti. Kumpihan on ensi tuossa sikaanissa. Katsotaanpa. Putkeet menivät pikkusen näillä Pilgrenit menivät ja siellä sievästi juoksuttavat. Oikein sievästi Antti tulevat. Antti ei vejätä kovasti. Antti ei vedä ja siitä Merja pikkusantaa takaisin. Ja kaikki tulevat yhtä aikaa samasta reiästä. Ja näin mennään siinä. Voi että Antti, ihan. Ja näin. Oi ja siitä sievästi pankaa pukkisi. Oi että menikin sievästi. Hyppä siitä. Niin näin Antti, siinä Antti kireyttä pois. Liian tiukka. Tuo ahojenta peliväline. Se pani maata sinne. Antti, eriin tiukasi sievästi, Antti. Sievästi, näin siellä mennään. Ja pukki naurelee vain niin kuin kuttu. Missä toinen pukki on? Täällä mennään Lasse maalia kohti. Kovasti Pilgrenit vievät ja vielä siinä tämä viimeinen rumpuesti ja sitä Merja sievästi nostaa sillä tavalla hyvä kaverin yli. Oikein sievästi. Ja sitten mennään sinne rumpurenkaaseen vielä. Ja sitten tuo säkkien hivautus Antilla edessä tuonne rummurenkaaseen. Ja sitten peli onkin ohi näiltä osin ja sinne jäi tuo ahojen kilpakone tuonne kauemmaksi. Antti suorittaa tämän pelin loppuun asti sillä tavalla vie sinne ja päähän sitä pölähtää rehua ja siellä on näin maalissa. Se oli semmoinen kuttujuoksu se ja siellä jotakin tapahtui matka. Pirjolla siinä kun Pirjolla on tuommoinen pölyallergia, niin
meni putket jummiin ja se pysähtyi se matkanteko kerralla siihen. Se saattaa olla hyvinkin yleistä tämmönen heinäpöly- ja eläinpölyallergia viljelijöiden keskuudessa. Annetaan Pirjo olla siinä tasoittaa hengitystä. Matti Pirjon puolesta puhuu. No se on ammattitautia tulee nykyään nekin joka maanviljelijä. Niin, se on paha se. Se on ilkeä asia. Tuollainen kuttu sitten vielä pölläyttelee siinä ihan... Ihan joo, tuollaisessa kilpailun tuoksunassa siinä ei osaa oikein varautua siihen. No miten pisteet meni siinä? Kyllä siinä näin kävi, että Pilkredit tempasi yhden pisteen tämän keskeytyksen johdosta. Ja nyt se on, tilanne on edelleen ihan kutkuttava Pilkredit 4 ja Ahot 3 pistettä. No, tosi jännä. Nyt tosi jatkuu ralli. Muistatko, Jorma, mikä oli edellinen yleisökilpailun kysymys? No tottahan minä sen muistan. Me kysyimme, että kuka Ahon hallituksen ministereistä on keinosiementäjän poika? No kuka se sitten on? Mikä on oikea? Se on Ilkka Kanerva. Elikkä se oli siis oikea vastaus. Ja nyt annetaan uusi yleisökilpailun kysymys. Jo vain. Minkä alan ministeriötä Pekka Tuomisto johti ennen kuin hyppäsi tuonne Kelan pääjohtajaksi? Oliko se vaihtoehto 1? Opetus. Vaihtoehto 2? Ulkoasiain. Vai vaihtoehto 3? Kaupan ja teollisuuden. Soittamalla vastauksenne numeroon 9700-4240. Siis 9700-4240. Osallistutte taas Talonpojarallin paitojen arvontaan ja 9. ohjelman jälkeen arvomme sitten oikein vastanneiden kesken mahtavan palkinnon. Mikä se on? Arvaappa. No? Se on Italian matka. Italian viikoksi. Kannattaa soitella. Ja nyt alkaa sitten hirveän kamala pellon raivaus, eli kivien vääntö. Ja on arvottu, että kumpi saa valita ensimmäisen kiven, ja siinä lykästi Anttia. Ja Antti valitsi tuon kiven, jonka takana on kanki. Ja kilpailijat pyöräyttävät kumpikin ukot 3 kiveä tuosta lähtöpaikalta linjan yli, matka noin 5 metriä. Kyllä näin on. Nyt naiset syrjää, nimittäin tämä kilpailu lähtee käyntiin. Ja merkistä sitten pojat, ja hirveä ähellys ja sähellys. Paikoilla ne valmiit. Nyt! Pakko tämä on. Ahoto, että menee kevyesti. Siellä on kyllä raivattu peltoa Sallassakin, sen näkee. Ja, mutta ja ne on Kauhavalla. Joo. Ja kyllä on Sallassa ollut kivisemmät pelot näyttää. Alaku. Ensimmäinen ohi siellä, että on Matilla jo. Toinen ja nyt sitten toiselle kivelle ryntäävät. Minkähän se Antti ottaa? Ottaapa iso. Mahoton suurimmat kivet. On ne riskiä miehiä. Vähän, oi ja Antti kokeili tuossa. Antti kokeili yhtä ja nyt sijoittamaan toista. Joo, nyt se kompura. Okka. Pitäis olla piikkarit jalassa. Antti. Nyt tulee kohta Antilla tasamäkisiä aivan riskiä miehiä. Oi, nyt on Matilla tiukka paikka. Antilla toinen kivi siinä linjalla on. Lippana pöyli on, mutta tarkka on Antti, vei perille tuonne. No, joo. Suurin osa kivestä yli. Matti jättää sinne. Täällä on vielä sitten Antilla on tuota niin vähän petrattavaa täällä yhden kiven kohdalla. Ottikohan Antti tuolta pikkuinen, kato kun ylämäki on vähän, niin noin pyörähtää. Antin pitää täällä petrata yhtä kiveä, Antti. Antin pitää pikkusen parantaa tuosta. Yksi kivi on täällä vähän linjalla, niin sitä pyörätään Antti. Ai, nyt Matti kiri. Matilla on semmonen vähän kulmikas kivi. Tuohan Matti. Nyt on kivi linja yli, kyllä. Matti, heitäkö Antti pois jo? Ja pojat on niin... Täällä koneet palakeet käy vielä tavalla. Ei kysytä mitään vaikeita nyt, nimittäin kiviä pyöritettiin melko tasapäisesti, mutta pikkusen nopeampi oli Antti ja siitä piste Pilkreenelle ja tilanne on niinku 5-3 ja lähdetään vielä rannassa touhuamaan pikkusen, siellä on mukaan. Vesileikkejä. Juu. Valmiina! Nyt on sitten valmiina. Sokko hoopasi, annetaan millä... emänille äänivalta, emänä tuulta. Nyt meni airot sekaisin. Nyt ovat vene kiinni toisessa. Meritaistelu, kun siinä käynnistyi. Älä lyö melalla toista! Antti suoraan!
Aivan mielenkiintoista. Sisällä kuuntelevat, kumman nämä näin, niin sieltä kuuluu milloinkin. Antti, piehän hankaimissa ne! Tulepalle sieltä! Tämä hauskaa homma. Hirveä huuto käy rannalla, kun emänät kannustavat isäntiä suorituksiin ja näyttää siltä, että ihan selvästi Ahon Matti on silloin ottanut syvät kaulas. Ohi portista meni Matti. Ohi portista meni ja nyt sitten Pilgrim ja Antti on lähtenyt lujasti takaa jo. Nyt tapahtuu kolarikohta. Ei mahdoton. Veneet tulevat yhteen. Antti elää kiinni. Antti ohitti Matin juuri. Nyt Antti ohitti juuri. Onpa tiukka taistelu. Mahtava kiri, Antti. Mahtava kiri, Antti. Oikealle vapaa. Ja näin näyttää, että... Pilgrim Antti on maalissa. Niin meni Antti. Nyt Antti maalissa, nyt! Vasemmalle. Oikealle, vasemmalle. Joo, sinne katot nyt koko ajan. Mitä tykkäsitte Antti ja Merja, kun lopulla voititte, vaikka näytti niin paljon. Mutta kyllä hyvä laji. Niin, mitä tykkäsit tämän äänestä? Joo, kyllä. No niin. Siihen on tottunut kotona. Kysypä Matilta varsin. Matti, miten kuka se tämän lajin voitti? Matti, eikö, en minä kysyä. Kumpi voitti? Kyllä se Antti ja Merja voitti, mutta niin miten on Matti, käyttääkö teidän emäntä kotona samanlaista ääntä? Kyllä sä kuulee ääntä. Siellä on varmasti kiva ja rattosa sitten asua ja eläkin. Oho. Minä kyllä ihan kauhistun. Ei tullutkaan yö. Mutta pisteet tästä meni kuitenkin niin, että Pilgrimille tulee piste ja Ahot jää tässä lista ilman. No, talonpyörällä oli taas mukavaa kisailua ja... Mites Lassi kävi tässä? Kyllä se kiva oli. Sokkohuopauksessakin meni piste Pilgrimille ja lopputulos on 6-3 Pilgrimille hyväksi. Ja se tietää sitä, että he tulevat tuonne loppusarjaan ja Ahoille me sanomme hei hei Heissulivei ja... Täältä sitten, niin ennen kuin Heissulivei sanotaan, niin annetaan vielä tämmönen nätti kunniakirja muistoksi käynnistä talonpyörällistä ja rallista ja urhollista kamppailusta. Olokaa hyvä, Pirjo ja Matti. Kun me lähdetään lopputanssiin, niin minä muistutan vielä ihmisiä siitä, että torstaina kello 21 on talonpojan ralli aika, ja sitä kannattaa katsoa. Kakkosella. Ei poika miehellä, päivät oo hauskimmat. Yksinään ollessaan tuntee hän sen, kun ukko miehillä vaimot on kauneimmat. Poikamies katsoo vain kadehtien, on illalla varsinkin ikävää. Ei tiedä, miten aikansa viihdyttää, mut kaikki ois toisin, jos vaimo mulloisi. Hohoi jaijaa, hohoi jaijaa. Kaikki rempallaan huonosti laitansa, poikamies yksinään harmittelee. Saa itse parsia, sukkansa, paitansa, sormiinsa neulalla vielä pistelee. On illalla varsinkin ikävää, kun itsensä viereen saa köllättää. Mut kaikki ois toisin, jos vaimo mulloisi. Hohoi jaijaa, hohoi jaijaa. Ois hauskaa saapua kotiin työstänsä, pienet kun pallerot vastassa ois. Ja eukko kultainen sukkosen suikkaisi, ai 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 ai, kun se lystiä ois. On illalla varsinkin ikävää, ei tiedä miten aikaansa viihdyttää. Mut kaikki ois toisin, jos vain...